Kaikki alkaa meren rannalta. 1800-luvun lopulla Virolahdella elämä oli kovaa, kalastettiin, viljeltiin ja liian usein hukuttiin. Kalastus toi elannon, mutta meri vei myös monia. Kun kalansaaliit hupenivat ja läheiset hukkuivat, monen katse kääntyy sisämaahan. Vuonna 1897 Erik ja Karoliina Malmi tekivät päätöksen. He pakkasivat 5 lasta rekeen, virittivät kuomuksi purjekankaan ja lähtivät kohti Partalaa. 106 kilometriä, reellä. Nykyään se kuulostaa sunnuntai-ajelulta. Silloin se kesti viikon ja vaati kestävyyttä, etenkin kun lapsista nuorin oli vasta vuoden ikäinen. Mukana oli myös 7-vuotias Iida, tulevan Kuorttisen sukupolven kantaäiti. Kun perhe saapui Partalaan, heitä vastassa oli rapistunut rakennus. Karoliina meni metsään itkemään nähdessään sen. Mutta Erik ryhtyi töihin. Hän kehitti vuoroviljelyä, ja jo 1917 hän sai palkinnon Viipurin läänin maatalouskilpailussa. Se todisti, että periksiantamattomuus ja uuden kokeileminen kannattivat. Mutta elämä oli ankaraa, yksi lapsista kuoli 16-vuotiaana keuhkokuumeeseen, ja Karoliina kantoi suurta vastuuta. Hän oli luonteeltaan määrätietoinen nainen, joka ei suostunut antamaan periksi. Ensimmäisen sukupolven vaihdoksen myötä tilaa jatkoi Kleofas. Hän oli kunnianhimoinen ja äkkipikainen, mutta myös aikaansa edellä. Hänelle tuli idea, kanoja. Äiti Karoliina vastusti raivokkaasti. Tänne navettaan niitä ei tuoda. Kleofas ratkaisi asian rakentamalla oman kanalan. Näin syntyi Malmin Siitoskanala vuonna 1925. Siitä alkoi kanatalouden nousu Partalassa. Erik hankki ensimmäiset siitosmunat Joutsenosta ja toi tilalle ensimmäisen hautomakoneen, ja pian Kleofas ja hänen vaimonsa Elsa kehittivät toimintaa rakentaen joka vuosi lisää. 1930-luvulla tila sai palkintoja näyttelyissä. Vuonna 1945 kanala hyväksyttiin tarkkailukanalaksi osoituksena sen laadusta. Mutta sota koetteli monella tapaa. Kleofaksen Iida-siskon poika Pauli Kuorttinen haavoittui Äyräpään taistelussa. Kanala paloi pärekatolle lentäneen kipinän takia. Kleofas joutui luovuttamaan Plymouth-henkilöautonsa armeijan käyttöön. Sodan lopussa auto palautettiin rintamalta romuna. Hälytyksen tai käskyn käydessä tilalta lähdettiin pois, mutta aina palattiin takaisin. 1950-luvun lopulla Kleofas halvaantui ja jatkajaa tarvittiin. Koska Kleofaksella ja Elsalla ei ollut lapsia, jatkajaa etsittiin suvusta. Kleofas ilmoitti sisarensa Idan pojalle Paulille, tämä ei ole mikään huutokauppa, joko tulette tai tila myydään. Siinä oli tarjous, josta ei voinut kieltäytyä. Pauli Kuorttinen vaimonsa Kaijan kanssa saapuivat Partalaan 1958. Heillä ei ollut kokemusta kanoista, mutta sitä sai nopeasti. Puolisokea Kleofas opasti Paulia ja Kaijaa kepillä, kun kädet eivät toimineet kunnolla. Kaija sai Elsalta ohjeen, pese kanala kuin oma kammarisi. Saman ohjeen pohjalta toimitaan nykyäänkin. Paulin ja Kaijan aikana Kuorttisen nimi nousi esiin laadukkaiden kananpoikien kasvattajana. Kananpoikia vietiin ympäri Etelä- ja Itä-Suomea, jopa Joensuun pohjoispuolelle asti. Ja vielä pidemmällekin, Nigeriassa opittiin kananhoitoa Kuorttisilta, kun tilalla harjoittelijana ollut Christian Egeledo vei tietotaitoa ja hautomakoneen sinne. Vuonna 1967 tilalle tuli vielä toinenkin tulipalo, ja se päätyi jopa Etelä-Saimaan etusivulle. Pauli ehti hätiin, puki kaasunaamarin päälle ja ajoi traktorin palavasta rakennuksesta ulos. Penkki oli niin kuuma, että hän meinasi menettää takamuksensa. Joskus sankaritarinoilla on hyvin arkiset uhrit. Kaijalle ja Paulille syntyy 2 lasta, Juha ja Tarja. 1970-luvulla perustettiin maatalousyhtymä ja Pauli ja Kaija antoivat vastuuta pojalleen Juhalle. Vaikka Juha oli elänyt lapsuutensa kanojen keskellä, hän haki vielä lisää ammattitaitoa Lappeen maatalouskoulusta ja Hämeenlinnan siipikarjahoitokoulusta. Sieltä löytyy myös Satuanne. Heidän häänsä vietettiin 1974,
ja pian heistä tuli tilan uudet isäntä ja emäntä. 1980-luvulla tilalla kasvatettiin jopa 80 000 tipua vuodessa, ja niitä vietiin ympäri Suomea ja Viroa. Piipityksen määrä oli sellainen, että hiljaisuus kuulosti varmasti oudolta. Satuanne kuuluu harvoihin, jotka osaavat määrittää untuvikkojen sukupuolen. Se vaati tarkkaa silmää ja kärsivällisyyttä, jota ei uskoisi löytyvän piipityksen keskellä. 1990-luvun puolivälissä Juha kävi Saksassa opintomatkalla ja toi mukanaan uuden idean, luomu. Hän huomasi, että se mitä Erikin aikana pidettiin vain maalaisjärkenä, olikin nyt trendi. Vuonna 1995 tila siirtyi luomuviljelyyn, ja vuonna 1997 alkoi kanaloiden muuttaminen luomuksi yksi kerrallaan. 2006 kaikki kanalat olivat luomussa. Samalla porrastetusti sekä haudonta että kananuorikoiden kasvattaminen muille lopetettiin ja keskityttiin munantuotantoon. Juha teki ison työn kehittäessään luomurehua kanoille. Siltä pohjalta on valmistettu nykyiset teolliset luomurehut. Tilalla Juha kehitti rehua vielä pidemmälle, ja siitä syntyy meidän oma kaurapohjainen luomurehumme. 2008 tehtiin rohkea päätös, myydään munat itse. Tätä oli yritetty jo 2 kertaa aiemmin sekä oman osuuskunnan että pakkaamoiden kanssa aina epäonnistuen. Ensimmäiset tilaukset pakattiin autotallissa käsin muiden töiden ohessa. Pian Lappeenrannan City Market ja Imatrankosken K-Supermarket kiinnostuivat. Sitten Anton Porvoosta. Ja kun Aki Kuorttinen käveli Helsingin Stockmannin ovesta sisään, vastaus oli selvä, juuri noita olemme etsineet. Piti siivota vanhasta poikaskasvattamosta tilat pakkaamolle. Ensimmäinen iso tilaus oli melkoinen kaos, 3 pöytää, hätäiset puutelineet ja paljon huutoa. Mutta siitä selvittiin, ja kaupat saivat munia. Omien munien suoramyynti aiheutti närää käyttämässämme pakkaamossa, ja 2 päivän haukkumisen jälkeen meillä oli paha mieli, irtisanottu sopimus ja aikamoinen kasa munia myytäväksi. Tilalle hanttihommia tekemään tullut vävykokelas Janne otti haasteen vastaan, teki listan sekä pääkaupunkiseudun sekä Etelä-Karjalan kaupoista ja alkoi soittamaan niitä läpi. Munat alkoivat hävitä hyvää tahtia, ja tila oli jälleen uuden aikakauden edessä. Kaisan tultua takaisin sukutilalle töihin pakkaamo muuttui vähitellen ammattimaiseksi pakkaamoksi. Kaisa organisoi ja johti, Janne hoiti myyntiä ja markkinointia ja muita paperitöitä. Vuosien varrella vanha pakkaamo kävi liian pieneksi. 2016 rakennettiin uusi pakkaamo, jossa oli tilaa koneille ja ihmisille. Mutta vaikeuksista ei vieläkään päästä eroon. Vuonna 2011 yksi kanala sortui ja 2019 lämpökeskus paloi. Aina noustiin uudestaan ja rakennettiin entistä parempaa. Vuonna 2021 tehtiin 4. sukupolvenvaihdos. Juha ja Satuanne jäivät eläkkeelle ja vastuu siirtyy Kaisalle, Akille ja Lassille. Kaisa hoitaa kanoja ja pyörittää pakkaamoa yhdessä Jannen kanssa, Lassi toimii keinoemona tipuille, ajaa munia ja korjaa kaiken mikä hajoaa. Aki viljelee pellot, pitää lämmöt päällä ja korjaa sen mitä Lassi ei ehdi. Satuanne auttaa edelleen tilan pyörittämisessä. Juhan ja Satuannen 4. lapsi, Santeri, toimii sähköyrittäjänä. Arjen pyöritys ei kuitenkaan lepää vain heidän harteillaan. Mukana ovat myös Paula, pakkaamon esihenkilö, Anni, peruspakki, sekä Janne, joka huolehtii papereista, myynnistä ja markkinoinnista. Mutta totuus on, että me kaikki osaamme ja teimme vähän kaikkea kananmunien keräämisestä koneiden korjaamiseen. Tilalla ei tunneta tittelin suojaa, jos munia pitää kerätä, ne kerätään, jos paskaa pitää lapioida, sitä lapioidaan. Täällä ei kukaan selviä pelkästään siisteissä toimistohommissa. Koronapandemian ja Venäjän aloittaman hyökkäyssodan vuoksi olemme kohdanneet erilaisia haasteita ja joutuneet sopeuttamaan tilan käytäntöjä sen mukaan. Surua on tuonut myös vanhan isännän, kanteletta soittavan mestaripelimannin Juha Kuorttisen menehtyminen vuonna 2023.
Keväällä 2024 virheellinen salmonellatestin tulos johti tuhansien kanojen lopettamiseen. Se oli raskas isku, mutta siitäkin selvittiin. Kuorttisen luomukanala on Suomen vanhin luomukanala ja edelleen ainoa, joka ruokkii kanansa luomukauralla. Munat kulkevat nyt ympäri Suomea, mutta perusajatus on sama kuin Erikin ja Karoliinan saapuessa Partalaan yli 100 vuotta sitten. Parhaamme tehdään ja periksi ei anneta. Vuonna 2024 meidät palkittiin sekä vuoden luomuyrityksenä että yrittäjien sisupalkinnolla. Koronan aikaan saimme kiitokset maatalousministeriltä tekemästämme työstä. Tärkeä osa arkea ovat myös oman kylän ja alueen ihmiset. Tilamyymälämme Munakoppi on kasvanut yhdeksi Etelä-Karjalan suosituimmista kohtaamispaikoista. Torstaisin siellä käy satoja asiakkaita, ja joka viikko kuulee uusia kysymyksiä sekä keskustellaan kaikesta maan ja taivaan välillä. Vuodesta 2019 olemme järjestäneet myös joulumarkkinoita. Ajatus syntyy yksinkertaisesti siitä, ettei kukaan ehtinyt lähteä ostamaan joululahjoja. Oli helpompi järjestää markkinat itse ja ostaa lahjat sieltä. Nykyään markkinoilla käy vuosittain noin 1500 ihmistä. Meitä kuvaa myös tietynlainen leikkisyys ja huumori. Vuonna 2016 teimme ensimmäisen munakalenterin hetken mielijohteesta. Sen jälkeen siitä on tullut rakas perinne. Kuvien suunnittelu ja toteutus tuovat tervetullutta vastapainoa työhön, joka on usein raskasta ja monotonista. Sekä kalenteri että joulumarkkinat tuovat iloa ihmisille ja samalla iloa meille itsellemme. Katse on kuitenkin tulevaisuudessa, luomukananlihan myynnissä, tuotannon jatkuvassa optimoinnissa kanojen hyvinvointi edellä ja siinä, että tila jää tuleville sukupolville terveenä ja elinvoimaisena. Me olemme kulkeneet matkan Virolahden rannoilta nykypäivään. Kun yli 100 vuotta sitten Karoliina itki metsän laidassa räpistuneen talon edessä, hän ei osannut aavistaa, että hänen jälkeläisensä jatkaisivat työtä ja vielä nauraisivatkin välillä kyynelten keskellä. Tämä on Kuorttisen luomukanalan tarina, 100 vuotta sitkeyttä, mustaa huumoria ja kananmunia.